Niin, tervehdys täältä Denpasarin lentokentältä. Elikkä Balille tultiin tuossa tunti takaperin, tai puoli tuntia takaperin. Elikkä yksi Indonesian saarista. Tosiaan kävi niin valitettava juttu tossa. Kuukausi takaperin mä menin sinne Malesiaan käymään, niin mulla meni sitten vähän opiskelijaviisumi siinä sitten klörinäksi. Joten valitettavasti nyt oli sitten 30 päivää aikaa olla maassa enää Thaimaassa, niin oli sitten pakko tulla käymään taas ulkomailla vähän, että saa sitten mennä takas Thaimaaseen jatkaan opintoja. Ja tultiin John kanssa tähän ja odotetaan 3 kaveria Singaporesta. Ne tulee tähän, tai pitäisi olla jo täällä, mutta ei olla nähty niitä ennen, niin yritetään spotata ne tästä ja lähdetään sitten katselemaan jotain majapaikkaa. Ignorerar allt shit, lev ditt liv som livet borde levas om. Jag har stigit upp från grunden, lever i stunden, njuter av bruden samt lever i kulturen. Hiphop var min fru, nu är vi bara vänner. Polar runt omkring var en jag vänder. Once a time var mitt liv som en punchline. Once a lifetime lev livet i en rädd smile. Steget tillbaks, tänker på forna tider. Har sår i själen och själv de uppriver. Mitt liv ingen balettdans. Ta din chans, säger handen åt alla som har gått på samma klass. Jag glömmer er ej aldrig, ni har plats i mitt hjärta. Det här rimmen du hör kommer rakt från mitt hjärta. Min livstid är kort men jag lever för fullt. Höjer på glaset för... Ignorerar allt shit, lev ditt liv som livet borde levas om. Jag har stigit upp från grunden, lever i stunden, njuter av bruden samt lever i kulturen. Hiphop var min fru, nu är vi bara vänner. Polar runt omkring var en jag vänder. Once a time var mitt liv som en punchline. Once a lifetime lev livet i en rädd smile. Steget tillbaks, tänker på forna tider. Har sår i själen, ingen balettdans. Videopäiväkirjaa vähän täältä Balilta. Päästiin Are you taking the piss? That cannot be finished. Päästiin lentokentältä tosiaan. Majapaikka löydettiin lopulta nopeat kaverit. Ja nyt on Friday. Nyt on perjantai-ilta. Oltiin 2 päivää tai 1,5 päivää Ubudis. Se on tuolla sisämaassa. Ja no, ekana iltana nyt ei tehty paljon mitään. Fuck off. This is not. You're not speaking. You're lying to me. Eilen vaan. This is a misconception. They won't understand. You just said they don't speak. Yeah. Eilen vaan ajeltiin skootterilla ympäri Ubudia ja katseltiin vähän maisemia ja... It looks like you're filming himself. Exactly what's going on. Think about what you're gonna say when I turn it to camera to you. So you need to get the greetings, my friends. Joo, ja sitten eilen ei paljon muuta tehty. Ajeltiin vaan skootterilla ympäriinsä. Ja tänään aamulla lähdettiin sitten sieltä Ubudista tänne Uluvatulle. Elikkä ihan etelä Balille. Ja tää on nyt täällä rannalla. Tosta joku 5 minuuttia kävellä rantaan. Käytiin siellä taas pikku uinnit. Syötiin. Ja nyt tultiin tähän ottamaan pari kaljaa. Why are you looking at me? I'm mesmerized, man. Eipä siinä paljon kummempia. Huominen vielä täällä sunnuntai-aamulla lähtee lento pois, niin huomenna varmaan mennään koittaa surffausta tai jotain muuta vastaavaa. Mukavaa aktiviteettia ja on kyllä ihan mukava paikka. What is it? Fuck, that's amazing, man. Give us some greetings. Hello. You don't need to tell them our dish because they already know it. They got it down pat. Okay, thanks. Joe, give us something. Who you are? See you. What are you doing? Great time. It's lovely in Bali. And each other. And Seriously though, Roses. this sounds fucking mental. Yeah. So, give us greetings from my friends.
Who are you? I'm Rosie and Now, you ready? That was inspiring, right? Yeah, honestly. so excited. You are made for the campaign. Who are you? Where are you from? I'm Claire and I'm from the States. Claire's really cool. You can tell from the hat. Hey, I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. Hey, it's 'cause of you. The world is in a crazy, hazy hue. My heart is beating like a jungle drum. But a dunk, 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 dunk. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk. My heart is beating like a jungle drum. Man, you got me burning. I'm the moment between the striking and the fire. Hey, read my lips, 'cause all they say is kiss, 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 kiss. No, it won't ever stop. My hands are in the air, yes, I'm in love. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk. My heart is beating like a jungle drum. Rock-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk. My heart is beating like a jungle drum. Rum-tung-tung-rum-kung-kung. My heart is beating like a jungle drum. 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 My heart is beating like a jungle. Rock-a-tunk-a-tunk-a-tunk-a-tunk. No niin, aika pistää palipurkkiin. Päätesanat. What was that? Say it again. Palipurkki is what I got. Okay, Sean. Let's wrap up Bali. Good, bad, shit, awesome. What? Indifferent. That's it. What did we do today? We talked a lot about surfing and we didn't do it. Nothing. Yeah, but we actually We went to the beach. we and were then actually sat there and meant to did do it, fuck all. so that was Yeah. that was pretty. Tension was there. Yeah, pretty good. I'm gonna be more excited. Yeah. Kippis, Finland. Kippis. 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 Hey, come on, man. Kippis. Kippis. Sorry, I was a bit Lots of slow love on to the everyone there. We had a great fucking time. Yeah. uptake. Do you want to do this? Okay, I'm gonna say something. Joo, ei tänään saatu sen kummempaa aikaiseksi. Ihan vaan chillailtiin ja oltiin beachillä. Aurinko ei paistanut, vähän sato välillä, mutta ei haitannut menoa. Mutta ollaan tässä viettämässä iltaa. Tosta 3 kaveria lähti nukkumaan ja mä menen kohta perässä luultavasti. Mulla on 5 tunnin päästä herätys, lähtee lento takaisin Bangkokiin ja mä menen tänne vielä. Joku lähtee huomenna ja joku lähtee maanantaina ja niin poispäin. Ja The best thing is when you look at this video, there's gonna be loads of video. But we had a great time. Yeah, we did. Eikä tämä kaveri mä näin. What are you saying? Oh, this guy. When did we meet? On Wednesday night? I don't know what day it is, but 3 days ago. Yeah. 3 days ago. Keskiviikkona tavattiin tämän poikain kanssa. Siinäpä se. Ei mitään. Ensi viikolla taas pari päivää koulua ainakin ja sen jälkeen taas uudet kujeet ja niin. Aloitetaan astialle. En mä tiedä mitä jäi täältä käteen, mutta hauskaa ainakin oli. I never wanna see what's on there. Hauskaa ainakin oli ja niin. That was rude. Okay. Ei mitään, terkkuja.